Moikka! Elikkä tänään on 10 tilaajan spesiaalivuoro ja mä teen sen face revealin ja mä ajattelin näyttää myös mun huoneen. Ja kiitos kaikille, kun olette tilannut mun kanavan. En odottanut näin paljon tilaajia nyt näin pienessä ajassa. Ja niin, tai en edes odottanut 10 tilaajaa, vaikka se onkin aika vähän silleen. Niin ja tosiaan mä näytän eka mun huoneen ja sitten mä näytän mun naaman. Mennään videon pariin. Elikkä taas kamera ei nyt toiminut tällä kertaa, joten sen takia on vähän huono laatu. Elikkä tää on mun huone, siis tossa on 5 MLP-vihkoa, tossa on kaikkea tollasta, tossa on laatikostoi, tossa on Lego-rakennus, tommonen MLP-kirja ja noi palapelit nää, mitä mä ostin sieltä Virosta. Sitten tossa on mun MLP-pehmolalu. Tuolla on kirjahylly, sit siinä on radio, laavalamppu ja kuulokkeet. Sitten tässä on mun riippumatto, jossa on nyt mun pehmolalu. Sitten tossa on ikkuna. Tässä on mun pöytä. Siellä löytyy tuo Canterlotin linnaus. Sitten sieltä löytyy kaikkea MLP-figuuria. Sori, nyt tää on huono laatu. Eli tossa on Canterlot High. Ja sit siellä on noit nukkeja. Ja näin. Sitten tossa on tommonen hylly. Ja tässä on hylly, jossa on mun kokislasit, mitä sai Mäkkäristä. Sitten tossa on jotain. Ja sitten Legoja. Sitten mulla on täällä tää parvi, jossa mä nukun. Tossa on toi MLP-yövalo ja sitten mun herätyskello. Ja tässä mä nukun. Ja nyt se face reveal. Elikkä tämmönen peikko on videoiden takana. Ja mä oon poika tosiaan, mutta mulla on pitkät hiukset. Ja niin. Kiitti kaikille 10 tilaajasta. Ja mä toivon, että tykkäätte videosta. Ja painaatte tilausnappia, jos ette ole tilannut vielä. Ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka!